valittu. Ja seuraavaksi läsnäolijoiden toteaminen. Timo Kolman. Kyllä. Timo Kolmanen. Joo. Valtatehtori Meri Olvinen. Yes, yes. Luomantaidon opettaja, mikä se olikaan? Lindholm. Ei, minä olen laitinen. Edelleen. Ai 20 vuotta olen talossa. Mutta ei se viikkotehtävistä tehtäisiin päivätehtävistä, niitä tehtäisiin joka päivä. Niin, mutta
sauvasta. Jaa, no en mä välttämättä sitä sun sauvasta halua kuulla mitään. Mutta kun päästiin sauvan kautta tähän hienosti tähän taiteeseen, niin meillähän kuvisopettajat haluaisivat, että kouluvaroja käyttäisiin uuden taiteen hankkimiseen. Ja kun me tässä maatilan läheisyydessä asutaan, hajukin tuntuu tänne asti, niin täytyisihän se myös näin. Eli me tarvitaan tänne selvästikin hevosta, kuten täällä. Eikö ole kenttiä? No en mä nyt kyllä noista hevosista tiedä, mutta evoniittisauvoja kyllä pitäisi ostaa lisää. Että vois niinku ihan kotonakin harjoitella. Kuulostas minun mielestäni viikkotehtävät vievät aivan liikaa aikaa. Kielinhän tässä pitäisi keskittyä. Just kun lehtor Aupinen saa ne. En mä kyllä, sori mä en kyllä ihan ymmärtänyt, vaikka en mä mikään kielimies oo, mutta... Mutta näitä liittimiä juuri tarvitsee tänne meidän koululle. Eli liitetään musiikki ja ihminen sille liittimellä näin. Mutta ei siinä vielä kaikki. Nimittäin, onko täällä vielä tursustassa? Turvallisuussuunnitelmassa ei ole puhuttanut. Minäpä avaan. Nimittäin, minun mielestäni tursu on ehkä tärkein asia koulussa. Ja sen takia, vaikka meillä on suurin piirtein suottaa vielä 450 hätäpoistumistietä ja psiliat siellä, niin minun mielestäni niitä tarvitsi vähintään 900. Joten olen ajatellut, että jokaisen ikkunaan laitettaisiin hätäpoistumistiet. Merkki tarra, joten sitten vaikka jos tulee tunnilla hätä, niin vessahätä, tai on hätä alempaan, tai hätä johonkin muuhun, niin voit hypätä suoraan pulpetin päältä hätäpoistumistiet. Minä en kyllä hyppää ikkunaa. No sinä olet Venä. Minä olen pelastanut kaikista tilanteista. Ja taas kun kerta ikkunasta päästään kätevästi huviksen pariin. Ja nyt tulee semmoinen, mulla tuli hirveä hätä kyllä nyt jostain suusta. Niin mä kokeilen hätäpoikimista ikkunaa tossa. Sai jo naarasta kaikki kaverit nyt mennä. No siis. Voidaankin jatkaa. Elikkä siis koulumme arkkitehtuuria tulisi kehittää. Ja sitä vartenhan näissä näemme meidän koulumme seinämateriaalia, eli se teräsbetoni. Tämä ihan aine on mukavan harmaa ja mukavan rakeinen, niin sitä meidän tulisi lisätä, että jokainen pystyisi siitä nauttimaan. Myös meillä koulussa on nämä hienot viemäröintiä. Ja mutta näitähän täytyy vain ruokaa. Voi ne! Ja siis pimperipon! No. Ainoa tarvittava kuvataide on magneetin kauniin. Tätäkin kuvaa kaivataan. Vaikka ei tuo kaiken sopusuhtaisuuden rajojen kunne ja no. Kaiken näköisiä paineitakin sieltä löytyy, mutta se voidaan laskea moderniksi paineeksi. Kuten varmaan näettekin, niin moderni täällä löytyy todella paljon. Musta tuntuu, että kokoustajat sille häviää ihmeellistä tahtia. Nyt minä tiedän, minne kaikki ovat mienneet. He ovat menneet Stockmannille. He ovat menneet ostamaan maatuskoja. Maatusko on niin kuin jelivaata. Kun sitä avataan, se pienenee. No niin, palataan.
kiistellä? Laitan kyllä pään vaikka pantiksi, että minä olen oikeassa. Ja minä jaskuni. Mutta eihän niissä ole mitään. Niin, sitten pianokset ovat tasaan. Ja näin Viikin normaalikoulua jäivät opettamaan ainoastaan Sanna Aaruus sekä 200 auskun armeija. Go, go, go.